Tapahtui niin, että meidän omistama Aino-hevonen oli kaverinsa Lakun kanssa maastossa, jolloin toinen hevosista pelästyi jotain ja meni paniikinomaiseen tilaan. Sitten se meidän hevonen Aino niin lähti, jonka jälkeen tietenkin Laku siinä vieressä totesi, että hän lähtee myös. Molemmat hevoset karkasivat metsään ja niitä etsittiin yli 3 vuorokautta yötä päivää, kunnes lopulta maanviljelijä sitten osasi mennä sinne paikalle ja löysi nämä meidän hevoset sieltä suosta hukkuneina.